bird machine. Check. No niin, moro taas kaikille, se on Repogamer taas täällä. Tänään kuvataan Alotsinkaa 10 tilan spesiaalia. Niin on aika tyhmä, kun minä en keksinyt mitään muuta kuin pitempi Nebulox-video, kun ei niinku oo sille aikaa tehdä hirveästi. No, etkö huomaa yhtä juttua? No. Sinä puhut! Nois! Se on tämän spesiaalin ja Ellu ilmeisesti... Ei Ellu, kun siis Repo, niin ilmeisesti tulee puhumaan tästä lähtien jokaisessa videossa. Vähän riippuu tilanteesta, että onko täällä hirveästi meteliä vai eikö. Onko se mahdollista? Jep. Että jos minä autossa kuvaan jotakin, voi olla vähän huono, että moi. Hyvä yhteen sanon moi. Niin. Muslim. Moi muslim. Moi muslim. Muslim kuolee. Oi trappi. Joo, niin oli. Oi kato trappi. Niin sen 2 tyyppiä. Nice. Nice. What the best trap ever. Haluatko tietää? Kuolee sen jälkeen. Nice. Niin melkein just sain sinut. Joo, huomasin. Ui muslimimato. No eihän nimi kyllä ollut muslimimato. Ei. Moi. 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 Me voisin ruveta vaikka sitten, kun me aloitan YouTubettamisen joskus varmaan. No kyllä se aloitat. Niin partneroiduksi YouTubettajaksi. Eli Annan siihen luvan mainoksia laittaa. Ja sitten me saa vähän Young Cash Moneya. miten se voi laittaa, minä en muista. Tietokoneella. Miksi kaiken voi laittaa vaan tietokoneella? Siksi sitä YouTube alun perin piti tulla pelkästään tietokoneella. Niin. Siksi. Se on syy siihen. Ja joo pois. Young money, cash money. Tuu Korea-lippunen jätkä tulee suoraan. Ei ei! you don't. Nois, ei! Mikä tuo nois ei oli? Se... No emme halua painaa sitä mainosta. Oikeesti kun pitää laittaa tuollainen mainos. Ui, massaa ja portaali. Sekaavin 10 tilan spesiaali ikinä. No joo. Tänä en tee. Kyllä on. Miksei me vaan voitu tehdä jotain syöntirasta? En tiedä. Näin olisi ollut vaan niin paljon yksinkertaisempaa. Kuinka paljon meillä on massaa? 1400 jotakin. No, siis nyt emme kyllä pelasta. Ei se olisi ollut yksinkertaisempaa yhtään. No, siis se tää on yksinkertaisempi. No, Ebin juttu, Vilja. Mitä ihmettä? Voi ei. Minä en tykkää, kun täällä on näitä ihan isoja tyyppejä. 3 vierekkäin portaalia. Ei sitten apua. Minä Enkä tiedän. sanonut sinulle, kun siinä oli yksi toinen tyyppi, joka olisi Aleksi, helpot. arvaa mitä? No. Yksi tyyppi jakoi suoraan minuun, niin minä sain No, tän se verran tuolla massaa. Missä on herra Repogamer? Täällä alhaalla. No, ne on... Täällä joku STP, niin Minun jahtaa joku jäbä tässä. Oh god. Ei! No! No. Me jäi jumiin! No, Did you are trap? Ei! Joo. No, yeah. No, yeah. Etkä tää muuten kinkistä. No, mut et. No oho, tuli vähän 10 tilaspesun vitsiä. No ei. Paljon miksi minä jaoin tuossa tilanteessa? Koska se oli täysin sopimaton tilanne jakaa. Ei.
ei vaan mene hyvin. No, Aleksi, minä puhun, en minä ole mykkä. Sanu. Moi. Varo. Älä mene muuten ottaa noita, hei kuolet. Sama juttu vuorilla. Jep. Noin, Ei se on massia. Mun piti sanoa massa, mutta sitten se on tosi massa. Massiksi. No se olisi kyllä jos tää massa muuttuisi massiksi. Koska Niin, ja se mikä voisi kerätä tämän koko massa, mikä sinulla on, jos sulle lähetettäisiin tilille aina sen keikan jälkeen. Ois 10 tonninen, niin. Tiiri. Moi. Anna massaa. Enemmän. No me sanon tää. Joo, me lähden karkuun. Hehehe. Ja näin olet Mulkero Allu Edition. Minä ihan hyvin menen tuosta välistä. Vai menenkö? Siinä taas ei saa. Ei saa. Ei saa, Help ei me. saa. Help What you me, gonna help do? me. What you gonna do? Mitä? Ai nice. Joo. Näin. Kiva spawnata oman kuolinpaikkansa. No on ihan varma. No. Yes! Nice! Me on vähän ongelmissa. Ollaan kuvattu joku 7 minuuttia. Joo. Aika. I am not gonna die! Oi Jeesus, sinun kanssa Florian! No. Ja sitten kun minä annoin sille massa, se ei anna. Ai, thanks. Kertokaa kommenteissa, haluatteko nähdä Ellon... Siis minun kanavallani lisää Allun kappelauksia. Pelaamista kautta pelailu. Voi. Niin. Sitäkö olit kysymässä? Ei, vaan itse asiassa. En kerro vielä mitään, mutta Halloweenina tulee tapahtumaan yksi juttu, joka muuten tekee minulle aika paljon juttua. Ui, Että- tässä on 102. Nice. Tai se lisää minun omaan elämääni hieman jotain. Se, mitä Sen mietin te jo. näette ehkä Halloweenina. On kuvattu Tai 8 minuuttia. sitten sentään myöhemmin. Niin, varmaan Halloweenin. Sori. Nothing. Mikä mä... Aleksi, minä selviydyin. No. Unohdin, että tuo niinku hekti. Vitja, me unohdin, että tuo niinku menee isoksi. Miksi tää on niin iso? Minä en ymmärrä, miten sinä unohdit sen. Siis kun me menin sen lähelle, että me ehtisin syödä sen, niin me unohdin, että se niin nopeasti menee. Se on välillä ärsyttävä. No niin kuin siis normaalisti FF:ssä se olisi ollut niinku aivan täysin, että se olisi kuollut. Tää on nois kun jaat koko ajan, ei kukaan kerkki syödä sinun. Ellei sinun pieni. Miksi minun piti olla jakaa siihen portaaliin niin, että sen taakkaa sitten päätti tulla iso jäpä ja kuolin siinä? Katsotaan toi kulma pahasti. Mikä? Tämä. No, mikä? Hauku. Niin, tuiska. Ja se on meidän koira, jotka on no ei välttämättä. Kaikki ainakin Eliaksen luo. En minä oo Elias. Minä oon Seppo. Mikä? No kun me ei voi toisemme nimissä. No ihan sama. Tapahtunut on tapahtunut, tai sitä ei voi muuttaa. Me ollaan kuvattu 10 minuuttia ihan just. Tai kuvata joku 15 minuuttia. Kuvataan niinku sillä, että Sitten riippuu. samassa.
niin kun saa matskua. Mm. Eikä tää varmaan kiinnosta kahtoa näin pitkään nebuloista. No tää on varmaan mielenkiintoisempaa kuin että niin katsoo Nebulosta, kun se on pelkkää musiikkista gameplaytä. Mm. Kyllä tää varmaan jotenkin menee. Ja kahtoo sitten mitä ne tykkää. Tai mitä työ tykkäätte. Et ei ne. Työ. Moi. Tää on niin randomi, kun aina välillä vaan silleen moi. Ö, Oi, anna mas. Tullaan suhkat saman kokoisia. Help, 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 help. Nice. Mennään siulle hyökkää siihen kimppuun. No en tiedä hyökkää. Oi, minä selvisin. Mie selviin Hilkun verran. Minä tiedän. jonkin verran pienempänä. Ale, kahon minä sai vielä massit siitä. Allu. Tai Allu. Ei Ale. No ihan sama. En ole alemmis. Mikä ihme? Ketre. Kato. Nyt tulee copyright, kun näkyy tuollainen. No voi. No. Nice. No. Et ole enää alemyynnissä. En. Olit silloin joskus, mutta et Laittakaa ole enää. kommentteihin monella eurolla haluatte ostaa. 15. What? Lope. Siis moro moro. Pull the trigger.